Morjesta, Julle. Päivä. Mikä mies? Mikä firma? Mikä meininki? Mikä mies? Heikkilä Julle ja henkilöstöpalvelu Juku ja tarjotaan henkilöstövuokrausta logistiikka, oikeastaan läpi logistiikkaketju, pakkaajat, autonkuljettajat, varastomiehet, kaikki, mikä nyt tavaran liikuttamiseen liittyy, niin hoidetaan. Kuulin, että nyt on justiin tarvetta nosturikuskille. Niin. Sitten tarvettahan on koko ajan, mutta sehän on vaan hyvä merkki, että on kysyntää. Eihän siinä. Mikä totta, onko se logistiikka teidän ainut ala? Raksahommia tehdään myös jonkun verran, mutta ei ole mikään pääpainopiste. Se on vähän, otetaan mitä sattuu tulemaan, mutta ei niitä niinku aktiivisesti ei myydä ja haeta. Että vähän roikkuu mukana. Mutta jos joku tarvii grillille myyjä, niin järjestyy. No kyllä niitäkin on onnistunut ja hampurilaisen paistajaa ja huoltamotyöntekijää ja vähän pitää olla meininkiä. Hakkihan tulee mielellään, jos tarvii grillikioskille. Joo, mä oon ihan helvetin hyvä kokki, jos... Joo, kyllä. Pidetään mielessä. 2 viikkoa sitten airfryeri, niin nyt lähtee. Joo, ei muuta kuin haki grillikioski vaan ja airfryer seti 0 kaloriaa ja fitness. Sitä koitat sitten tulla myymään rekkamiehille, niin katsotaan, miten se lähtee. No, joskus on kokeillut itsekin. Niin. Onko mitä niin kuin ihan kohdeyritystyyppiä, mitä te haette, mihin pyritte pääsemään sisään, tai käykö kaikki? Ei ole mitään... Kaikki käy, ei ole mitään. Tai puukuski, tai mitä vaan. Ei ole kaikki, mikä nyt pyörillä liikkuu, paitsi taksit, niin tavaraliikenne. Kaikki oikeastaan hoidetaan. Tietenkin nyt kun toiminta-alue on pääkaupunkiseutu, niin ei tässä ihan hirveästi tukkikuskeja ole, eikä ole autojakaan. Joo. Mä ymmärrän ton taksipointin kyllä, siihen hommaan ei kyllä. Ei se. Tällä hetkellä kannata lähteä, kiitos vaan Bernerille. Melkein taistelee tuottavuudessa ton bussiliikenteen kanssa tällä hetkellä. Kyllä. Minä tiedän kyllä sen nimimerkillä jo 2 YT tänä vuonna sillä alalla. Joo, niin mä ajattelin kanssa, että äijälle tuttuu hommaa. Kyllä, kyllä. Toiminta-alue on ihan tämä PK-sektori. Joo, kyllä. Oikeastaan voi sanoa, että ihan pelkästään pääkaupunkiseutu. Että jopa semmoisia hajanaisia viritelmiä on jossain maakunnissa ollut ja on, mutta en pidä mitenkään merkittävän. Ehkä semmoinen joku 5% liikevaihto tulee jostain muualta kuin pääkaupunkiseudulta, että aika minimaalinen. Niin, mutta täällähän se sitten taas tapahtuukin. Joo, kyllä. Ja maakunnat hoitelee keskenään hommansa. Ja... Niin, se on vähän. Ja sitten kun pitäisi, jos jotain naapurikaupunkia haluaa lähteä vallottaa, niin kyllä se vaan vähän taitaa olla, että sinne täytyy sitten olla joku oma paikallinen kaveri, kuka on myös oikeasti siellä. Että se on vähän hataraa sitten, että ketään näin ja puhelimesti ohat, että tehkää pojat näin ja ettei tiedä suurin piirtein kenenkaan puhut, niin ei mitään järkeä. Varmaan ihan siis toimisi, mutta menee niin semmoiseksi yrittämiseksi ja säätämiseksi, että turha lähtee. Katsoo sitten aikanaan joskus, kun on paukkui lähteen, niin lähtee sitten kunnolla mieluummin. Niin ja ainakin itse haluaisi olla... Vähän niin kuin paikalla katsomassa. Että... Niin, no jos ne joulujen välissä kerran pääsisi edes käymään, niin olisi sekin ihan hyvä. Ja veikkaan tulee enemmän vahinkoa vaan aikaisemmin, jos se on itse paikalla. Niin, pelkkiä laskuja tulee postiin. Niin. Piti mennä toisinpäivin. Mitä sä näet henkilöstöpalvelun tulevaisuuden näkymät? Mä luulen, että se on kasvava trendi. Mä luulen, että se on aika semmoinen tasapaksu, että se on kuitenkin ollut nyt olemassa niin kauan, että ne firmat, ketä sitä haluaa käyttää, niin ne kaikki sitä jo käyttää, ja sitten jotkut jääräpäät, ketkä haluaa pelkkiä omia miehiä, vaan kun se on niin hienoa, ja ne sitten pitää sen linjan kanssa, että ei sitä, semmoista päätöstä lähde kukaan, niin kuin, vaikka kuinka vaan myymään, niin kerran kun jonkun iso yhtiön hallitus päättää, että nyt ei oteta vuokramiehiä, niin ei se siitä nyt yhdessä yössä muutu, että kyllä mä luulen, että se markkina on nyt luotu, mikä on, ja sitten kilpaillaan keskenään siitä, kuka sitä hallitsee. Niin,
välillä vaihtaa jengi takin väriä ja seuraavana vuonna taas takaisin. Suurin piirtein kyllä just näin. Vähän niin kuin lentokentällä. Välillä siellä on Swissport ja välillä siellä on Airpro. Ja jengi vaihtaa 2-3 vuoden välein liivejä keskenään. Sehän on ihan periaatteessa, vaikka hölmöltä kuulostaa, niin normaalia liiketoimintaa. Että kun Jartsa tekee tänään vaan 30 senttiä halvemmalla. Vitu Jartsa. Näinhän se menee. Kyllä. Mä en ole itse tehnyt ennen ikinä minkään henkilöstöpalvelun kautta hommia. Me ollaan siis Janikaa molemmat tehty Jullelle tänä vuonna hommia. Mä vähän enemmän ja Janikin jonkun verran. Ja on ollut mulla ainakin aina semmoinen pelko, että vittu se joku henkilöstövuokra, se vie kaikki mun rahat ja ei tule lisiä ja kauhean tappelu ja sotku ja ei mitään ongelmaa. Kaikki menee just niin kuin pitää ja liksat tulee just silloin kun pitää. Itse asiassa yksi kerta tuli liian aikaisemmin ja siitä noottia. Joo, niin siinä voi meille joskus päästä käymään, mutta ei siitä ole kukaan vielä kirjallista huomautusta mulle antanut. Joo, mutta ei mulla ole kyllä. Jos siellä nyt on linjoilla joku, joka himoitsee päästä kuljetushommiin tai vaihtaa hommia, niin laittakaa koodia, niin yhdistetään Jullenkaan. Et tuntuu olevan puuhaa. Kyllä. Ei ole viikkoa, ettei tule kysymys. Tietääks kukaan ketään, joka voisi? Kyllä aika paljon on. Ja sitten, kun on itse tämmöinen moottoriturpa, niin kuin kotonkin sanottiin, että pitääkö joka paikka mennä aina suu auki ensimmäisenä, niin sitten alkaa olla sitä kontaktia niin paljon ja ihan hyvin onnistunut, vaikka ei silleen, no markkinointibudjetti on ollut, ei nyt ihan nolla, mutta muutamia tuhansia vuodessa. Joo. Niin, siihen rahaan nähden tavallaan, jos isot yritykset pyörittelee aina asiakashankintahintoja, niin on kyllä onnistuttu pitää ihan just siinä, missä jokainen yrittäjä haluaa pitää, eli aika lähellä nollaa. No just meinasin sanoa, että nyt se teidän markkinointibudjetti tuli kokonaan meille, mutta sitten sä sanoitkin nolla, niin ei se nyt vittu niin mennytkään. No ei, joskus tulee tehty vähän tappiovuosia sille moi minkä. Sä olit toinen, joka ilmoittautui meidän sponsoriksi. Janssoni Sampo oli eka, sä olit toinen. Miksi sä haluat päästä meistä eroon? Jos on joku työntekijä, joka haluaa ajaa Suzuki Carrylla montako 10 000 kilometriä, että luulette selviävänne. Niin, minkälainen työnantaja ei tätä helvetin epätoivosta yritystä pysty vähän avittamaan, että jätkät pääsisi edes vaikka lähtöön asti. Niin, mutta tässä on suuremmoinen riski, että lähtee ne pari työntekijää. No, mutta se on oikeastaan. Täältä yrittäjyys on täällä riskejä, että millaisia riskejä kukakin haluaa ottaa, niin se on sitten ihan jokaisen oma päätös. Mitä sä luulet, että se meidän reissu sujuu? Mä oon vähän kahta mieltä tossa, kun tuntuu, että ottaa aika päättäväisiä kavereita. Sen puoleen te periaatteessa voitte päästä ehkä perille asti, mutta sitten siinä on aika monta jossia ehkä välissä ja sitten se on kuitenkin Suzuki ja 22 000 kilometriä. Mä en oikein tiedä vielä, mitä mieltä mä oon. Hyvin vaikea sanoa. Sanotaanko, että siis asian ennustettavuus on paljon vaikeampi kuin Suomen sää, ja siitä ei ole kukaan vielä saanut oikein. Että. Ei me oikein tiedä vielä itsekään, mutta se on ihan varma, että jos se on jotenkin mahdollista, niin se mennään päätyyn asti. Joo, ja kyllähän se auto tuhoutuu, niin se on semmoinen syy sitten, että pitää keksiä jotain muuta, mutta ei sieltä ihan justiinsa olla maitojunalla takaisin tulossa. Ei, kyllä me tullaan vaikka hinausauton lavalla jossain. Niin on siellä muitakin autoja, tuhansia kilsoja hinattu ja kuljetettu välillä rekan lavalla, ja keinot keksitään kyllä. Säännöt kuitenkin antaa periksi kuljettaa sitä vaikka rekan lavalla, jos on näin. Ei ole sääntöjä. Aivan, asia kun on joo, tuommoisia kisaa vähän turha niitä tehdä. Ostetaan somelia ja hinataan sillä sitä. Se on semmoinen juttu, että tuollaisia kilpailukailla sääntöjä tekemään, niin ne kaikki jätkät, jotka sinne lähtee, niin sen verran päästään vialla kuitenkin, ettei ne niitä sääntökirjoja ymmärrä. Ei ole kuin kaksi sääntöä, auto halpa tai ilmanen, ja sitten se moottorikoko. Joo.
ehdottomasti alle 1,2 litraa. Joo. Nämä pystyy tarkistamaan lähtöviivalla, niin se luottaa siihen, että jengi noudattaa. Mutta... Joo, kyllä ne saa tulla kurkkiin meidän moottoria, se on sulla. Ja auton paperit kuitenkin lähtee jo etukäteen sinne ja kaikki muu rajan muodollisuutta suksien takia. Kyllä vaan. Mitä sä näet, että on tuo koko reissun suuri haaste? Tätä mä vähän tuossa mietiskelin ja mä luulen, että se voi ehkä olla sää, koska tuolla saatanan preerialla, kun tulee vettä 100 milliä tunnissa ja ne tieto just niitä, mitä ne on, niin kyllä siinä voi jonkun viikon joutua jossain kanjonin pohjalla vähän odottelemaan, että pääsee jatkaa matkaa. No ihan hirveän monta viikkoa ei olisi aikaa, kun 60 vuorokautta ollaan budjetoitu. Niin, Se on Suzukilla vähän reilu 300 kilsaa joka päivä. Mä luulen, että se sää voi todennäköisesti, toi on kuitenkin aika luonnon armoilla toi reitti, missä se vedetään, niin en mä usko, että niin kuin, ei se henkilökemiat ole, tai tuskin teet nyt ruoka loppuu, tai jos loppuu, niin hakki on ainakin syönyt sen verran hyvin, että pärjää pari päivää. Et mä luulen, että se on se sää. Se on se sää, on varmaan kyllä kovin haaste. Niin siis siellä vuoristossahan on, voi olla myös lunta reissuissa. Noissa on ollut luntakin aikaisempina vuosina. Ja sitten vaihtoehto B on vajaata 60 lämmintä siellä Iranissa. Siinä on auto ja miehet on aika kovilla, kun tuommoisen susut se ihan kauheasti on ilmastointikompraa ja 60 astetta kun painaa, niin ei siinä vesi ainakaan saa loppu. Ei miehistä eikä autosta. Se ilmastointi on se, joka omisti joskus aikanaan Suzuki, niin unohti tilata sen. Ei ole. Just näin. Ikkunat ulos ja luu tohon ja sieltä sitten tulee sitä ilmaa. 60. Niin. Just näin. Sä kun oot tuommoinen kekseliä ja se neuvokas jätkä, niin heitäs meille vähän neuvoja nyt sitten. No nyt täytyy myöntää suoraan, että nyt on sellainen reissu, että ei muuta kuin onnea. Joo, ihan jokainen, joka on joskus ajanut vaikka 10 000 kilometriä yhtä soittoa autolla, edes jossain määrin, niin sitten kun ajattelee, että pitäisi ajaa 22 000 kilometriä Suzukilla ja vielä kaverin kanssa ja jopa ihan yöpyykki siinä autossa, niin kyllä se on ihan herrahautu. Ei siinä paljon neuvotauta. Jani lupas nukkuu makuun, ei kun riippumatossa. Harkinta on vielä. Sitten mä näytin sille kuvan Mongoliasta, kato kun ei ole puita. Ei ole yhtään vitun puuta. Mä, mihin sä meinaat sen riippumaton laittaa kiinni? No on siellä nyt jossain puita. Ei ole. Mut joku kuulema hyvä visio on meneillään, niin mennään sillä. Kompositti-keppi mukaan. Fiskarsin lapio. Tämä harkinnut. Suzuki oven pieleen toinen pää. Ja... Joo, kyllä just näin. Toinen Suzuki ja toinen Fiskarsin lapio, niin kyllä siinä on mongoli ihmeissään. Ja hirveä kiljuminen pitkin yöllä, kun skorpioni kiipeää jatkuvasti narua pitkin kiipeää. No, niin, hyttysverkko mukaan. Mä tiedän, että sulla on perhe ja muksuja ja kaikkea, ja se varmaan vähän ahistaisi lähtöä, mutta jos olisi sellainen tilanne, että pääsisit, niin lähtisitkö itse? Kyllä mä oon sen verran erikoismies, että kyllä mä lähtisin. Sulla on vielä aikaa. On jo, kyllä. Kun saat muksut työnnettyä ovesta ulos joskus, niin sit ostetaan Suzuki ja lähdetään porukalla. Joo, voidaan. Ei kilpailemaan, vaan kokeilemaan, miltä se tuntuisi kilpailla. Me voidaan hyvää hintaa lähteä matkaoppaan. Niin. Katsotaan meidän Suzukia. Joo, just näin. Joo. Olis Janilla mielessä vielä jotain? Ei just lihmeni mitään erikoista. Pitäisi olla. Onko kysyttävää? Kuinka monta firmaa on nyt sponsorilistalla? Kuinka moni on suostunut maksamaan? Suostun. Kukaan ei ole vielä maksanut. Kellekään ei ole siis lähetetty vielä laskua. onkohan 7 vai 8? Siinä on siis mukana Autonosti yksi firma, Lampisen Jani. Ja sitten yksi vanha frendi ostaa meille rengassetit ja vanteet ja sitten
Pohjanmaalta tuli pinssiä ja sitten Tampereen käyttöautosta tuli ne varaosat ja ollaan me varmaan yli 10 kuitenkin. Kuinka monta sellaisia firmoja, ketä vaan rahallisesti sponsoroi, ketä ei liity niin kuin varaosiin ja tollaisiin? Lailla puolet. Joo, kyllä. On niin kuin luvannut ihan kylmää bensiinirahaa. Joo. Miten te luulette, sä sanoit silloin, kun te tätä mietitte alun perin, että pitäisi mennä niin kuin, ilman, että menee omaa rahaa, niin miltä se näyttää tällä hetkellä, että selviittekö? Omaa rahaa. Vaikka ei liittäisikään, niin siitä ryöstetään matkalla joku. Mutta se me ollaan päätetty, että tämä on hyvä tekeväisyystapahtuma, niin se meidän panos siihen on nyt se, että me istutaan siinä roskakorissa 22 000 kilsaa. Ja joku muu saa maksaa se leikin. Joo. Noin se kuuluu mennä. Se on ihan selkeä, että ei meillä mene siihen rahaa ja saadaan siihen hyvä tekeväisyyteenkin. Sehän on se minimi, oliko se 500? 1000 puntaa. 1000 puntaa, niin saadaan varmasti kasassa. Se ei ole kokonaan vielä kasassa, mutta meillä on vielä, mitä helvettiä, 8 kuukautta aikaa. Niin ihan varmasti saa halajaa ja jää sinne. Kaikkihan mikä jää yli, niin annetaan sit siihen. Että ei me niinku liksaa tästä. Niin, ei me liksaa tästä sen taas haluta, mutta niinku penniltä. Joo, mutta lähinnä just se, että selviitte niinku kuivilla tavalla itse. Että no, kyllä mä uskon. Nyt tässä kovasti painetaan duunia, että saadaan Pekkasia ja lomia kasaan, että saisi sitten siltä ajalta niinku oikean palkan työnantajilta. Kiitos vaan. Niin. Sen takia mä sanoin sulle, että et laita nyt niitä lomapäiviä liksoihin. Mut joo, siis ei ole vielä ihan kasassa, mutta ei me olla vielä mitenkään ihan superaktiivisesti edes myyty, vaan ihan niin kuin kaveripiirissä periaatteessa ollaan tällä hetkellä pysytty. Joo. Mitä jengi on ollut mieltä, kun oot muualle lähtenyt esittää tätä ajatusta, että lähdetkö sponsoroon? Minkälainen on ollut ensimmäinen vastaanotto? Koska se, mitä mä olin itse ainakin, en mä hirveän kauan miettinyt, mä rupesin funtsiin, että okei, 2000 kilometriä, että se on aika monta kertaa Ouluun ja takaisin, ja sitten Savannilla, Susukilla, kaksi isoa kaveria, niin ei niin pähkähullu ajatus edes niin kuin harkita koko hommaa, että eihän sitä voi olla kuin messissä. Ei ole tullut vielä yhtään empimistä. Joo, niin. Kaikki, jotka on itse asiassa on vielä mennyt niin päin, että suurin osa on itse tarjoutunut. Et meidän firma on kyllä tuossa messissä, että niinku, nyt on niin tyhmä idea, että ei voi olla kuin lähtemättä messiin. Ja onkohan mä nyt kahdesta kysynyt itse, niin niillekö avautu tilanne, että mikä on niinku homman nimi, niin ei mitään entymistä. Kyllä ne kaikki muut on niinku oikeastaan ilmoittautunut itse, että täällä on. Siinä on vittu rahaa, menkää hölmöilemään. Mutta toki summathan on sellaisia kaikille, ettei kenenkään firma ei niitä takia kyllä nurin mene. Ei. Tai jos niin, niin sitten sen kuuluukin mennä. Just näin. Ei tässä niinku 100 000 olla keltään kerjätty. Vielä sellainenkin mahtuu, jos joku haluaa mukaan sillä rahalla. Mutta niinku. Jos kokee, että on sen verran ylimääräistä. Niin. Mutta hyvin silleen sponsoriystävällisillä summilla lähestytty kaikkea ja silleen, että se ei tunnu hirveän pahalta meistä eikä sinusta. Mutta sitten kun niitä tarroja kertyy siihen tarpeeksi, ollaan ostettu tarpeeksi tarroja autoon, niin saadaan kyllä kasaan se. Että. Mutta vielä voi upgradeata, jos haluat, niin vaikka pääsponsoriksi itsesi. Isoin tarrapaikka siinä suuressa Susukissahan on vielä vapaa. Harkitaan. Mutta sillä lailla. Tuleeko vielä mieleen jotain? No eipä oikeastaan. Kyllä aika sekaisin päästä ne olette, mutta nyt varmaan tietysti jo itsekin. Joo, mutta tästähän tulee täydellinen juhla tai sitten itunolo mahalasku. Ei ole mitään vaihtoehtoja. Se on jompikumpi. Täysriä muuttu, tai sitten ei iletä tulla enää takaisin. Kyllä mä luulen, että se maaliasti se kyllä päätyy, mutta missä ajassa ja missä kunnossa, niin se jää sitten nähtäväksi.
niin, ja niin sanotusti torilla tavataan, koska sitten lähdetään ryyppäämään, kun me takaisin tullaan. Piritorilla. Se on nimittäin. Piritorille lähdetään ryyppäämään. Tehdään näin. Kiitos Julle, kun läksit messiin ja tota, mulla on sulla ne paijat muuten autossa, että jos tässä joo, joku päivä vaikka nähtäisi. Eikä, ensi viikolla hyvä aika. On. Ehkä. On aina. Töitä, niin. Niin, just näin. Ei mitään. Sano vauvalle ja vaimolle terveisiä. Ja... Joo, ore. Ei mitään. Koitsikohan pärjätä ja pitäkää pää kylmän. Kai se ehkä maaliin ja sitten joskus päätyy. Joo. Hyvä tästä tulee. Jos se koneella, niin työntämällä. Näin on. Katellaan Julle, kiitos. Yes, kiitos, hyvä. Moro. Moro.